Joo, hyvää aamupäivää kaikille. Oikein hauska olla täällä ja hirveän mielenkiintoisia ja kiinnostavia noi ensimmäiset puheenvuorot. Mä oon psykologi, mä oon aivotutkimuksesta kohta 10 vuotta sitten, tai itse asiassa tänä keväänä tulee 10 vuotta sitten väitellyt ja toiminut psykologina koko urani oikeastaan niin kuin vaativan tietointensiivisen aivotyön kehittämisen parissa, luomassa niitä edellytyksiä, joilla ihmisestä irtoaa se potentiaali, mikä siellä latenttina piilee, ja sitten toisaalta myös niin kuin kehittämässä ihan konkreettisesti niitä aivojen käytön taitoja. Ja mä koitan tätä mun puheenvuoro pitää niin kuin mahdollisimman konkreettisena, vähän reflektoida, peilata niitä mun niin kuin omia kokemuksia siitä, että mitä se tarkoittaa, kun oikeasti työstetään sellaista asiaa kuin ihmisen mieli ja ihmisen aivot. Josta sitten kuitenkin, niin kuin näistä alupuheenvuoroista kävi hyvin ilmi, niin se mikä niin kuin tuntuu olevan yhä enemmän totta on se, että tämä meidän sisäinen alkaa heijastua tähän ulkoiseen niin kuin hyvin konkreettisella tavalla. Eli se mikä liike-elämässä ja talouselämässä aivotutkijaa ja psykologia kiinnostaa, on se, että nämä ilmiöt, joita me havaitaan, tämä dynaamisuus ja tämä tämmöinen mielenkiintoinen mekaniikka, joka talouselämässä ja työelämässä alkaa ilmetä, niin se on ihan sitä peruskauraa, jonka parissa psykologi toimii silloin, kun me puhutaan ihmisen mielestä ja ihmisen aivojen niin kuin dynamiikasta ja toiminnasta. Me puhutaan siis tämmöisestä subjektiivisesta, dynaamisesta kokemusmaailmasta. Se on se, mitä meidän aivot tekee, eli meidän aivot kunakin hetkenä tuottaa meille siis subjektiivisen kokemusmaailman. Ja hirveän tärkeää on oivaltaa se, että me ollaan tämmöisen kokemuksen kautta toimivia olentoja, ja se, mitä me koetaan, vaikuttaa siihen, mitä me tehdään. Ja nyt silloin, kun me ryhdytään toimimaan tämän sisäisen kokemusmaailman kanssa, niin 3 semmoista keskeistä ikään kuin työotteeseen liittyvää taitoa ilmenee tai tulee hirveän tärkeäksi ihmiselle, joka haluaa olla vaikuttamassa kokemukseen ja sitä kautta ihmisen tapaan toimia. Ja ensimmäinen niistä on tämmöinen reflektiivinen työote. Eli meidän täytyy kyetä reflektoimaan havaitseviamme, tai siis ilmiöitä, joita me havaitaan ympäristössämme itsemme kautta. Reflektoida havaintoja itsemme kautta. Tämä on se perusmekanismi, jolla ihmisen aivot toimii. Ihminen on sosiaalisista eläimistä kaikkein sosiaalisin. Sen lisäksi, että meillä on hyperkilpailua, niin me ollaan hypersosiaalisia. Ihminen on siis biologisena organismina enemmän muurahaisen ja mehiläisen kaltainen kuin vaikka jonkun meitä paljon lähempänä olevan nisäkkään kaltainen. Me ollaan hypersosiaalisia. Ja keskeinen mekanismi meidän aivoissa, joka välittää tätä hypersosiaalisuutta, on reflektio. Eli me reflektoimme toistemme aivojen toimintaa omassa kokemuksessamme. Toinen ihminen ikään kuin tulee läsnä olevaksi sun kokemuksessa tämän reflektion kautta. Ja reflektio on se meidän aivojen käytön tapa, jonka kautta me päästään kiinni siihen, että mitä toisen ihmisen aivoissa pyörii. Ja jos et sä tiedä, mitä sun aivoissa pyörii, niin sä et kykene reflektoimaan. Eli neurotieteessä puhutaan peilisoluista ja peilijärjestelmistä. Tämä on siis objektiivisesti todennettu mekanismi, joka toimii. Ja omasta työstäni mä tiedän, että tämä on myös niin kuin pragmaattinen työkalu. Tämä on se tapa, jolla ihmisen kokemukseen vaikutetaan. Reflektoidaan omassa kokemuksessaan toisen ihmisen aivojen toimintaa. Se, mitä siellä kokemuksessa sit ilmenee, niin siellä on niin kuin karkeasti ottaen 3 asioita. Siellä on ensinnäkin tietysti näitä sisältöjä. Siellä on näitä jutskia, joita siellä pyörii. Ne on ajatuksia, ne on tunteita, ne on sisäisiä impulsseja. Tosi gut feeling-tyyppisiä, intuitiivisia orientaatio, reflekseiksikin niitä voi kutsua, mutta se on hyvin tämmöistä syvää tietoa, joka itse asiassa tulee meidän kehosta. Se tulee tahdosta riippumattomasta hermostosta, joka on levittäytynyt joka puolelle meidän kroppaa,
analysoi informaatiota hirveän pitkälle, syöttää sen selkärankaa pitkin aivorunkonimiseen aivorakenteeseen, joka vastaa meidän tämmöistä sisäisistä intuitiivisesta tiedosta, kehollisesta kokemisen tavasta. Siellä on siis ajatuksia, sisäistä puhetta, joku höpöttää pään sisällä koko ajan, tunteita ja tämmöisiä sisäisiä intuitiivisia impulseja. Ne on niitä kokemuksia, kokemuksen sisältöjä. Mutta meidän kokemushan ei ole tämmöinen asioiden snapshotti, se ei ole luonteeltaan valokuva, vaan se on raina, siis se lähtee liikkeelle, siellä on dynamiikkaa, se on elokuva. On muuten semmoinenkin aivotoiminnan häiriö, neurokognitiivinen häiriö, jolloin ihmisen kokemus on nimenomaan snapshotteja, toisiaan seuraavia still-kuvia. Silloin kun meidän aivot toimii normaalisti, niin se on siis dynaaminen kokemusten virta. Eli näiden kokemusten sisällä alkaa tapahtua asioita, ne alkaa vaikuttaa toisiinsa, ne alkaa olla vuorovaikutuksessa. Sun havaintomaailma vaikuttaa sun tapaan ajatella, sun ajatukset vaikuttaa sun tunneaivokuoren toimintaan, vaikuttaa sun tunnekokemuksiin. Ja edelleen sun impulseihin, siihen mihin suuntaan sä orientoidut tilanteessa. Oletko sä menossa kohti vai väistätkö sä, taisteletko sä, pakenetko sä vai varaudutko sä näyttelemään kuollutta. Tällaiset hyvin primitiiviset toimintamallit kytkeytyy ihan sieltä havaintojen ja ajatusten tasolta aivan sinne aivokuoreen asti. Ja tämä sisäinen dynamiikka on hirveän voimakasta. Se on kauhean yksilöllistä. Jokaisen kokemusmaailman dynamiikka pyörii vähän eri tavoin. Me ollaan kaikki rakennettu vähän eri palikoista. Meidän aivojen kokoonpano eroaa toisistaan. Ja sen takia, että aivojen kokoonpano eroaa toisistaan, meidän kokemusmaailma on erilainen. Meidän tapa havainnoida, ajatella, tuntea on erilainen. Ja myös tämä kokemusten välinen dynamiikka on erilainen. Eli sun ajatuskelat ja miten ne vaikuttaa sun tunteisiin toimii eri tavalla kuin ne toimii minulla. Ja nyt kysymys on, että tiedätkö sinä, miten sä ajattelet? Tiedätkö sinä, mikä on sun aivojen tapa tuottaa sulle kokemuksen sisältöjä ja ajaa sun toiminnan prosesseja, eli tätä kokemuksen sisältöjen välistä dynamiikkaa. Sen lisäksi, että meidän aivot ohjaa meidän sisäistä toimintaa, ajatteluprosesseja, tunneprosesseja, muistimekanismeja, tarkkaavuusmekanismeja, niin meidän aivot tietysti ohjaa meidän fyysistä toimintaa, josta kaikista tärkein on puhe. Se tapa, jolla sä puhut. Tapa, jolla sä ilmaiset itseäsi. Paitsi verbaalisesti, niin erityisesti non-verbaalisti, eli se, mitä sun keho kertoo siitä, mitä sun päässä pyörii. Aivot ohjaa meidän toimintaa, paitsi pään sisäistä toimintaa, niin myös tietysti fyysistä toimintaa, josta tärkein ihmisellä on puhe. Kokemuksen sisällöt, kokemuksen dynamiikka, yksilöllinen tapa toimia. Ja sitten vielä kolmas, hirveän merkityksellinen ja mielenkiintoinen ja usein vähän ylen katsottu asia, joka ilmenee ihmisen kokemuksessa, jota sun aivot tuottaa, on energia. Mentaalinen energia. Ihmisen aivoilla on tämmöinen hämmästyttävä kyky kääntää puhtaasti fyysinen energia, siis kalorit, joita sä paat suusta sisään, mentaaliseen muotoon. Kun me puhutaan ihmisen energiasta, niin se 1/4 kokonaiskaloreista, jotka sun aivot kuluttaa vuorokauden aikana, tämä 500 kilokaloria, sehän ei kerro mitään siitä, mitä tämä energia tarkoittaa meille kokemuksena. Nimittäin tämä energia on luonteeltaan hyvin subjektiivista, se ei ole ollenkaan lineaarista. Se on valtavan dynaamista, se on mielettömän rikas kokemuksen dimensio. Aamulla kun sä heräät, jos sä oot nukkunut hyvin, sulla on paljon energiaa. Jos sä oot nukkunut huonosti, sulla on vähän energiaa. Ihmisen kokemusmaailma pyörii biologisessa alustassa, ja silloin kun me puhutaan biologisista alustoista, niin ne tarvitsee lepoa. Niihin liittyy tiettyjä tämmöisiä fysiologisia palautumisprosesseja, jotka ihmisen energiataloudessa vastaa noin 1/3 sun kokonaisenergiaa. Noin 1/3
sun kokonaisenergiasta, joka sulla on päivän aikana käytettävissä, tulee näiden fysiologisten, biologisten palautumisprosessien kautta, jota on 3 tärkeää: uni, liikunta ja ravinto. Tästä 1/3 ihmiset tyypillisesti hyödyntää vain osan. Tämä perustuu mun kokemuksiin siitä, että kun ihminen on tehnyt tämmöisen täydellisen elämäntaparemontin, niin näin retrospektiivisesti arvioiden tämä ihminen kokee, että mä oon mielettömästi energisempi kuin mä olin vuosi sitten. Ja tämä pätee todennäköisesti meihin kaikkiin tällä hetkellä, eli me ei hyödynnetä sitä 1/3 näiden biologisten palautumisprosessien näkökulmasta sellaisella tavalla, kuin me voitaisiin hyödyntää. Eli itse kullakin on varmasti siellä petraamisen varaa. Ja sitten mitä tähän uneen tulee, niin me ei olla viritetty nukkumaan hyvin. Uni on se kaikista tärkein yksittäinen palautumisprosessi, mutta ihmisen aivot on virittyneet siten, että meidän aivot haluaa minimoida nukkumiseen liittyvät riskit, eikä optimoida nukkumisen hyötyjä. Tämä johtuu siitä, että meidän aivot kehittyi noin 80 000 vuotta sitten olosuhteissa, joissa keskimääräinen eliniän odotus oli alle 30 vuotta, elämä oli lyhyt ja vaarallinen, ja erityisesti nukkuminen oli vaarallista. Hirveän monet muutkin asiat ihmisen biologiassa ja erityisesti meidän mielen ja aivojen toiminnassa liittyy siihen, että me ollaan pitkän evoluutiohistorian tulosta. Aivot kehittyi nykymuotoonsa 80 000 vuotta sitten, ja tämä nykymaailma on totaalisesti erilainen kuin se maailma, missä ihmisen aivot kehittyy. Monet semmoiset biologisesti määräytyneet perusprosessit, jotka auttoi meitä selviytymään hengissä 80 000 vuotta sitten, itse asiassa on meidän esteinä hyvinvoinnille ja jaksamiselle ja tuottavuudelle ja luovuudelle tämän päivän toimintaympäristössä. Ja varmasti se kaikista konkreettisin ja jokapäiväinen on nimenomaan tämä uni. Tämän päivän ihmisen pitäisi pystyä nukkumaan todella hyvin joka yö, että me oltaisiin energisiä. Sen sijaan meidän uniprosessit häiriintyy hirveän helposti, jos me ollaan stressaantuneita, eli meidän aivot pyörittää uhkaavia ajatuksia ja tunteita meidän kokemuksessa. Uni siis vaikuttaa energiaan, ja nämä fysiologiset palautumisprosessit vaikuttaa energiaan, mutta se vastaa vain noin 1/3 sun kokonaisenergiaa vuorokauden aikana. Mistä tämä 2/3 sitten tulee? 2/3 tulee nimenomaan sieltä, että mitä sun kokemuksessa pyörii. Eli minkälaiset ajatukset ja tunteet valtaa sun kokemuksen missäkin tilanteessa. Erityisesti tunteet on tämmöisiä energiapaketteja. Meillä on sellaisia tunnekokemuksia, jotka vapauttaa mielettömän määrän energiaa sun aivoissa. Ja sitten meillä on tunnekokemuksia, jotka sitoo kauheasti energiaa. Ja nyt psykologi tietysti työstää aika paljon ihmisten kanssa nimenomaan näitä tunnekokemuksia, jotka sitoo energiaa, jotka estää sen ihmisen kykyä toimia erilaisissa tilanteissa. Tähän 2/3 liittyy myös semmoinen mielenkiintoinen evoluutiopsykologiasta jälleen periytyvä tai meidän evoluutiohistoriasta periytyvä ihmisen mielen ominaisuus, että meidän tämmöinen kokemuksellinen perusrekisteri on hyvin voimakkaasti painottunut tämmöiseen tyytymättömyyden kokemukseen. Eli onnellisuuden ja hyvinvoinnin tutkimuksesta tiedetään, että onnellisuuden ja hyvinvoinnin kokemus on ihmisen kokemusmaailmassa tämmöinen spin-offi. Eli meidän aivot ei pysty tuottamaan jatkuvaa onnellisuuden ja hyvinvoinnin kokemusta, vaan se on luonteeltaan tämmöinen hetkellinen. Kuinka moni on huomannut tämän? Sä oot syönyt hyvin ja sulla on asiat hyvin ja villasukat jalassa ja takkatuli palaa ja siinä sä olet vatsasi äärellä hetken aikaa, kunnes sä sit ryhdyt pohtimaan, että kuka mä olen ja mitä mä haluan. Meidän aivoilla on siis jatkuva taipumus palauttaa meidät semmoiseen snadiin tyytymättömyyden perusrekisteriin, koska tämä piti meidät hengissä 80 000 vuotta sitten. Kun ihminen on tyytyväinen, onnellinen, hanskat putoaa. Tekeminen loppuu. Tämä piti meidät hengissä 80 000 vuotta sitten. Tämä on edelleen tämä tyytymättömyys yksi tämän päivän ihmisen hyvinvoinnin ja onnellisuuden perusasioita. Terve ihminen pyrkii saavuttamaan asioita. Tänäkin päivänä
tyytymättömyys on itse asiassa yksi onnellisuuden lähtökohta. Se, että sulla on semmoinen kokemus siitä, että sä et ole tyytyväinen, vaan sä haluat mennä eteenpäin ja saavuttaa, ja sitten sä asetat itsellesi tavoitteen ja saavutat jotain. Se on yksi onnellisuuden ja hyvinvoinnin peruselementtejä. Psykologit on nyt jo pitkään tutkinut sitä, että okei, että jos tämä tyytyväisyyden kokemus on luonteeltaan tämmöinen spin-offi, niin miten me voitaisiin lisätä sitä todennäköisyyttä ja sitä frekvenssiä, että meidän aivot tuottaisi näitä hyvinvoinnin ja tyytyväisyyden ja onnellisuuden kokemuksia. Ja tätä on sitten tutkittu ja tämmöinen onnellisuustutkimuksen pioneeri kuin Martin Seligman on lanseerannut tämmöisen akronyymin PERMA, jossa on 5 elementtiä, jotka tekee ihmiset onnellisiksi. Itse asiassa nämä 5 kirjainta voi järjestää paljon järkevämminkin. Siitä tulee myös REMAP, joka on ehkä helpompi muistaa. R, ihmissuhteet. Hypersosiaalisen eläimen perustarve on olla aidossa läsnä olevassa vuorovaikutuksessa toisen ihmisen kanssa. Tämä on myös keskeisin ja tärkein tapa vaikuttaa ihmisen kokemukseen. Ja sitä kautta vaikuttaa ihmisen tapaan toimia ja ihmisen energiaan. Esa Saarinen aikoinaan lanseerasi tämän kysymyksen ihmisille pohdittavaksi, että kun tulet huoneeseen, niin minkälaista energiaa saapuu huoneeseen. Filosofin näkökulmasta tämä on abstrakti, teoreettinen kysymys, mutta psykologin ja aivotutkijan näkökulmasta tämä on hirveän konkreettinen kysymys. Tämän aivomekanismit on selvitetty. Me tiedetään, että vuorovaikutuksessa 2 aivoa alkaa välittömästi ikään kuin reaktiivisesti hakeutua samaan toimintatilaan. Aivojen välistä synkronointia tapahtuu ihmisten välillä. Ja tämä, että me kyetään tämmöiseen aivotoiminnan väliseen synkronointiin, on aivan ällistyttävä temppu. Se on laskennallisesti niin vaativaa, että se on itse asiassa syy, minkä takia meillä on näin isot aivot. Meille ei kehittynyt näin isoja aivoja sen takia, että meidän ongelmanratkaisutilanteet tai loogis-rationaalisen ajattelun haasteet tai oppimiskyvyn haasteet tai toiminnan ohjauksen haasteet olisi jotenkin räjähdysmäisesti yhtäkkiä evoluutiohistoriassa kasvaneet. Ei. Se, mikä räjähdysmäisesti kasvoi, oli meidän haasteet hallita meidän sosiaalista ympäristöä. Ihmissuhteita, meidän vaikuttavuutta yhteisössä. Tämä on se laskennallinen haaste, tämä evoluutiopaine, joka aiheutti sen, että ihmisen aivokuoren pinta-ala lähti kasvamaan. Me kyetään tämmöiseen ällistyttävään temppuun, me kyetään virittymään vuorovaikutuksessa samaan toimintatilaan, eikä siinä kaikki. Me kyetään myös vuorovaikutuksen keinoin vaikuttamaan suoraan siihen, miten toisen ihmisen aivot toimii. Mitä siellä toisen ihmisen päässä pyörii. Näiden 3 kanavan kautta, eli mitä kokemuksen sisältöjä siellä ihmisen päässä pyörii. Mitä se ajattelee, mitä se tuntee, mitä se havainnoi ja mitä sen sisäiset impulssit käskee sitä tekemään. Me kyetään vaikuttamaan sen ihmisen tapaan toimia, eli sen ajatusprosesseihin, sen tunneprosesseihin, sen tapaan puhua, ilmaista itseään, vuorovaikuttaa, mutta hyvin konkreettisesti myös tapaan toimia siis työelämän kontekstista siihen, että miten se hallitsee ajankäyttöä, miten se viestii muiden ihmisten kanssa, käyttääkö se tietyn tyyppisiä välineitä vai ei, miten se ohjaa tietyillä välineillä omaa toimintaansa. Ja sitten me kyetään suoraan vaikuttaa ihmisen energiaan, vuorovaikutuksen keino. Ei pelkästään siihen, mitä sisältöjä siellä päässä pyörii, ei pelkästään siihen, mikä sen pään sisäisen sisällön dynamiikka on, vaan siihen myös, että minkälainen ikään kuin perusenergiakokemus siellä ihmisen päässä on. Kuinka moni teistä on elämässään törmännyt energiasyöppöön? Tässä on erittäin hyvä konkreettinen esimerkki siitä, mitä energian tasolla ihmisten välillä tapahtuu. Ei sitä tarvitse sen objektiivisemmin tieteellisesti todistaa, että meillä on tällaista energiaa, joka liikkuu ihmisten välillä. Me kaikki tiedetään se. On ihmisiä, jotka vie sulta mielettömästi energiaa.
Kaikki se vaivalla rakennettu mentaalinen energia, joka sulla on käytössä, sä oot nukkunut, sä oot huolehtinut sun kaikista näistä biologisista palautumisprosesseista ja sen kautta sä oot niin kuin nukkunut hyvin ja sä heräät pirteänä ja sit sä vedät vähän kahvia, se on voimakas psykoaktiivinen stimulantti, se vielä nostaa sun vireystilaa. Sitten sä pohdit niitä seuraavan työpäivän mahtavia juttuja, sä olet motivoitunut, sulla on sisäinen motivaatio, sä energisoidut, sä olet sitoutunut työhösi, sulla on niin kuin kaikki ihan kunnossa, kaikki missiot ja visiot ja strategiat ja tsäkädäkädää, sä tiedät mitä sun pitää tehdä ja sä oot täysin valmis siihen, mutta sitten tulee se energiasyöppö vastaan. Ja kaikki tämä vaivalla rakennettu mahdollisuus tuottaa lisäarvoa siinä kontekstissa, missä sä olet, valahtaa johonkin kuiluun. Ja sitten usein se on vielä se esimies. Sitten sä meet sinne läppärilles, avaat sen, en mä viitti, mä menen kahville. Tämmöinen perusilmiö tapahtuu tämän päivän työelämässä tänäkin päivänä tuhansia ja tuhansia ja tuhansia kertoja. Tämän päivän tietointensiivistä aivotyötä tekevien ihmisten kokemusmaailma määrittää sen, että mitä ne tekee siellä työpaikalla. Luovuttaako ne sen energiansa vai ei? Minkälaiset asiat, jotka ovat hyvin subjektiivisia, dynaamisia, vaikuttaa sen ihmisen haluun luovuttaa energiaa työnantajalle? Myyjät ja johtajat tekee ihan samaa duunia. Myyjän perusduuni on saada asiakas halukkaaksi luopumaan rahastaan. Johtajan perusduuni on saada työntekijä halukkaaksi luopumaan energiastaan. Ja meidän aivot on äärettömän tarkka sen suhteen, että missä tilanteessa ja millä edellytyksillä sä luovut sun mentaalisesta energiasta, koska sen tuottamisen ja käsittelyn ja hallinnan prosessit on niin valtavan vaikeita hallita. Tämä on myös yksi tämmöinen niin kuin, lapsen tauti näissä ihmisen aivoissa, jotka on kehittyneet toimimaan olosuhteissa, jotka vallitsi 80 000 vuotta sitten. Silloin kenenkään ei tarvinnut niin kuin miettiä kysymyksiä, että kuka mä oon ja mitä mä haluan. Silloin oli kyse hengissä selviämisestä. Ja silloin, jos sun henkikulta on vaarassa, niin silloin aivot luovuttaa ihan kuin paljon vaan energiaa. Kaikki peliin. Mutta nyt tänä päivänä näillä biologisesti määräytyneillä prosesseilla varustettu huippuasiantuntija vaativassa tietotyössä, se on koko ajan sen haasteen äärellä, että miten helkkarissa mä saan itsestäni irti tämän energian tähän tekemiseen. Eikä se itsekään sitä tiedä. Ja vielä vähemmän se ympäristö ja se organisaatio, ne johtajat tietää. Ja sen takia tämä perusreflektiivinen toimintaote on niin valtavan tärkeä tämän päivän työelämässä. Paitsi yksilön kykynä, niin myös sen toimintaympäristön koko organisaation peruskompetenssina. Kyky ensin tutkia sitä, mitä meidän kokemuksessa ilmenee. Minkälainen kokemuksellinen todellisuus vallitsee joidenkin ihmisten välillä, jonkun ihmisen pään sisällä, jossain organisaatiossa. Lähtee tutkimaan sitä, ilman mitään ennakko-oletuksia. Säilyttää tämmöinen jatkuva, tutkiva ote ja tehdä sitä tutkimusta reflektion kautta. Jokainen johtaja on itse paras organisaation ilmaston anturi. Kun sä astut siihen tilaan, siihen kulttuuriin, siihen yhteisöön, jonka jäsen sä olet, niin sun omat aivot toimii anturina sille organisaatioilmastolle ja sille organisaatiokokemukselle. Jos sulla on kyky reflektoida ja peilata, ja jos sä annat sille mahdollisuuden, sä kykenet itse tunnistamaan sen, että minkälainen kokemuksellinen ilmasto ja ilmapiiri tässä organisaatiossa vallitsee. Eihän tämä ollut 100 vuotta yhtään tärkeää, eihän täällä ollut mitään merkitystä. Pantiin vaan niin tsäkädäkädää ja homma pinoon, ja jos et tee hommias, niin pois, please. Tänä päivänä kaikki nämä edelliset esitykset, niin kuin kaikki kuvaa sitä toimintaympäristöä, jossa me ollaan.
Ja tämä toimintaympäristöhän on se syy, minkä takia meidän on kaikkien pakko lähteä tämän tyyppiseen tapaan toimia työssä. Ihmisen evoluutiohistorian aikana ainoa vaatimus tämän tyyppiselle aivojen käytölle on liittynyt kasvattamiseen ja jälkeläisten ikään kuin, kehityksen vaalimiseen. Aatelkaa. Todennäköisesti tässäkin huoneessa kukaan teistä, keillä on jälkeläisiä, ei ole koskaan laittanut työhönsä yhtä paljon energiaa kuin omien lastensa hyvinvoinnista huolehtimiseen. Se on ollut se ikään kuin se tavallaan triggeri, se on se meidän luontainen triggeri sille, että meistä irtoaa energiaa. Että meistä irtoaa sen tyyppistä reflektiivistä energiaa, jonka kautta me voidaan vaikuttaa toisiin ihmisiin. Me ikään kuin kasvatetaan ja huolehditaan ja ymmärretään sitä ympäristöä ja sitä toimintakenttää, jossa me ollaan. Ja nyt meidän pitäisi perhana saada itsestämme tämmöinen aivojen käytön tapa irti töissä. Iso haaste. Mutta täysin mahdollista, koska itse asiassa työelämä on luonteeltaan niin valtavan rikas ja täynnä mahdollisuuksia itsensä kehittämiseen, että lopulta se ihmisen luontainen sisäinen kutsu sellaiseen ympäristöön, jossa sä voit haastaa itse semmoisella tavalla, että sä löydät omasta päästäsi uusia asioita, sä löydät itsestäsi ja omasta kokemuksesta uusia tapoja olla, uusia tapoja toimia, uusia tapoja ajatella ja tuntea ja uusia energialähteitä. Tämä on niin syvälle rakennettu ihmiseen, että sit lopulta hirveän harva jää sinne omaan mökkiinsä. Tämä on se potentiaali ja tämä on se mahdollisuus työelämässä. Me voidaan rakentaa sellaisia organisaatioita, sellaisia toimintakulttuureja, johon ihmiset halukkaasti tulee. Sen takia, että siinä toimintaympäristössä on niin paljon potentiaalia ja mahdollisuutta löytää omasta päästään uusia asioita, mennä uusiin suuntiin, toteutua ja saada sellaisia onnellisuutta ylläpitäviä kokemuksia, joista siis se kaikista tärkein on tämä R eli ihmissuhteet, ihmiset, sosiaalinen vuorovaikutus, mahdollisuus käyttää aivoja siten, että sä sekä ymmärrät, että tulet ymmärretyksi. Ja että sä olet sekä vaikuttamisen kohteena, että voit vaikuttaa. Engagement. Sieltä työelämän rikkaasta todellisuudesta on paljon suurempi mahdollisuus löytää niitä asioita, jotka on sun juttuja. Josta tulee sellainen olo, että tätä varten mä oon olemassa. Että tämä on se, joka sopii mun aivoille ja tätä mä haluan tehdä. Tämä on myös ihmiselle luontainen, latentti potentiaali kohdata elämässään sellainen toimintaympäristö, missä sä ikään kuin toteudut, missä sä halukkaasti luovutat energiasi sen takia, että sulle tulee tämmöinen sitoutuneisuuden engagement-kokemus, flow-kokemus, joka on hirveän lähellä tätä kokemusta. Voimakkaasti ihmisen aivoja onnellistava kokemuksen piiri. Meaning, merkityksellisyys. Kokemus siitä, jälleen aivojen toiminnan näkökulmasta. Ajattelkaa aivoja katsomassa sitä, että mihin sä paat energiaasi. Aivot tietää, että tämä on niin kuin hirveällä vaivalla kehitty tämä sun energia. Ja nyt sitten se panee sitä johonkin, millä ei ole mitään merkitystä. Aivot alkaa reagoida tähän hyvin voimakkaasti. Stressin ja masennuksen oireen itse asiassa. Aivot alkaa niin kuin kyseenalaistaa sun tapaa toimia. Aivot alkaa kyseenalaistaa sitä, että mihin sä paat energiaasi. Hei, et onko tuossa mitään järkeä? Aivolla täytyy olla aina hyvä vastaus kysymykseen miksi. Että jos sä paat johonkin energiaasi, niin miksi sä sitä paat? No nyt sitten kun sä teet sitä 1000 kertaa sitä pastapoloneesia siinä niin kuin lapsilles, niin se on aivoille niin kuin ihan selkeät. Aivot ymmärtää, että tässä ollaan nyt niin kuin perustehtävän äärellä. Mutta sitten jos sä siellä työelämässä teet jotain niin kuin todella abstraktia, jotain niin kuin ihan, mistä ei niin kuin aivoilla ole niin kuin mitään käsitystä, Herran Jumala, että mitä sä oikein teet. Menee niin kuin yli hilse ja tosi korkealta. Sun täytyy aktiivisesti selittää ja kertoa aivoillesi, että mä teen tätä nyt sen takia, että tästä seuraa näitä ja näitä asioita.
jotka on mun arvojen ja ihmiskäsityksen ja maailmankuvan kannalta merkityksellisiä ja tärkeitä. Me tehdään aivan liian abstrakteja asioita, että meidän aivot kykenisivät ymmärtämään, että mitä me oikein touhutaan. Aivot kehittyy hirveän konkreettisten asioiden tekemiseen. Me pystytään siihen, se on mahtavaa, se on ihan mielettömän hienoa, mutta hirveän usein unohtuu se linkki, se kytkentä niiden asioiden tekemiseen ja tämän arjen mielekkyyden, merkityksellisyyden kannalta. Achievement, saavuttaminen, terveet aivot suuntautuu tavoitteisiin. Tyytymättömyyden peruskokemus pitää meidät liikkeessä, saa meidät haluamaan asioita. Ja sitten kun me saavutetaan asioita, niin me koetaan onnellisuutta. Ja sitten P, pleasure, mielihyvä, puhdas hedonistinen nautinto. Kaikki ihana maailmassa mulle tähän nyt. Ruoka ja juomat ja taide ja sisustus ja autot ja hyvää. Tämä on yksi keskeinen mentaalisen energian ohjaamisen muoto 1/5. Tämä on se todellisuus, jos me liikutaan. Tämä on se, mitä kaikkien ihmisten päässä tapahtuu. Ja nämä on näitä niin psykologin ja aivotutkijan näkökulmasta niin relevantteja prosesseja ja mekanismeja, joihin meidän pitäisi päästä entistä tarkemmin kiinni. Ja se, että onko se sitten sitä, että me ohjataan jotain organisaatiota esimerkiksi siitä näkökulmasta, että siellä pitää olla kaikkien ihmisten onnellisia. Ei todellakaan ole näin. Riippuu siitä, että mitkä ne sen organisaation strategiset tavoitteet on, minkälaisessa toimintatilassa se organisaatio, minkälaisessa toimintaympäristössä se on. Joskus me tarvitaan sinne semmoista kokemuksellista todellisuutta, että kun se ihminen tulee aamulla siitä ovesta sisään, niin sen pään valtaa tunne, että nyt painetaan menemään. Nyt on niin kuin pakko venyä. Ja musta pitää tulla sen tyyppistä energiaa, että mä vaan niin kuin tahkoon ja toistan ja teen. Ja jossain toisessa vaiheessa se sama organisaatio saattaa löytää itsensä semmoisessa toimintaympäristössä, semmoisessa toimintatilanteessa, jossa se kokemus, jota siellä viljellään, on sen tyyppinen, että se lisää luovuutta ja siihen liittyy onnellisuuden kokemukset. Ja se on todennäköisesti juuri semmoisessa vaiheessa se organisaatio, jolloin luodaan kasvua, eikö niin? Ja sitten tämä voi vaihtua. Ja sitten pitää taas olla kartalla, että minkälaista kokemuksellista todellisuutta tässä organisaatiossa nyt on ja miten siihen vaikutetaan. All right, hyvä. Mä voisin puhua tästä vaikka kuinka paljon, mutta ehkä mä tähän kohtaan lopetan ja olisiko teillä muutamia kysymyksiä?